No niin, mene pois. Moikka moi ja tervetuloa takas Tunnistatko äänen videon pariin. Nyt tänään mä kerron teille hieman tästä uusimmasta Leijonakuninkaasta. Ketä siinä ääni näyttelee ja ketä nämä kyseiset henkilöt on ääni näytellyt aiemminkin. Ja mä nimeen ehkä semmosia vähän tutumpia hahmoja. Tässä ei ole läheskään kaikki. Jos sä oot nähnyt uusimman Leijonakuninkaan, niin kommentoi tohon alas, että katsoitko sä se englanniksi vai suomeksi ja mitä sä tykkäsit siitä dupista? Mulle Leijonakuningas on semmonen, että mä oon aina katsonut sen suomidupilla. Ja sen takia mä en oo saanut aikaiseksi itse käydä vielä kattoo suomeksi. No, tää video on syy sille, miksi mä en uskaltanut käydä katsomassa, joten aloitetaan. Pasi Ruohosen ääni on varmasti tuttu, nimittäin Pumban ääninäyttelijä on myös muun muassa Pokemonin kertoja kausista 1-17. Sankareidemme kannattaa pitää tämä opetus mielessään, kun he jatkavat kohti johtoliigaa. Sekä professori Oukkina ja muutamina muina hahmoina kausista 1-17. Muistuttaako se yhtään Paavo Pesusienen Patrik Tähtöstä? Hän oli Patrik Tähtösen ääninäyttelijä kausista 1-7. Oletteko kuulleet Harry Potterit suomeksi dupattuna? Hän oli ainakin tässä Harry Potter ja viisasten kivi -elokuvassa itse Hagrid. Voin kuvitella täysin, hän on Hagrid. Hän on Voldemort. Hagrid ja Voldemort on sama henkilö. Sekä Argusvoro. Pasi Ruohosella ylipäätään ihan mielettömän paljon erilaisia rooleja ja mä en osannut yhdistää ainakaan näitä hahmoja. Jonathan on dupannut paljon, mutta tästä tulee ensimmäisenä mieleen Näin koulutat lohikäärmeesi -elokuvasta Eret. Viimeisimmästä Spyro-trilogiasta itse Spyron ääninäyttelijä, mutta hän tekee ilmeisesti myös muita sivuääniä. Jos ruvetaan miettimään hieman millainen ääni Spyrolla on, niin Spyrosta tulee myös mieleen Sonic Boomista Sonic. Ja kyllä Jonathan on myös Sonicin ääninäyttelijä. Hän on myös DuckTalesista Hupu. Lego Ninjago, en ole varma onko tämä nyt sarja vai elokuva, mutta kai. Mufasa on sellainen, jota mä pelkään. Siis en Mufasaa, vaan niin kuin kehet siihen otettiin. Alkuperäinen ääni Suomessa on Esa Saarion tekemä. Olet poikani ja oikea kuningas. Ja Esa Saario sattuu kuulumaan tai olemaan mun henkilökohtainen ypersuosikki ääninäyttelijä suomalaisista. Joten mä mietin, että mistä me löydetään yhtä matala ääninen isukki. Mufasan ääninäyttelijäksi valittiin Markus Backman. Backman. Hän on esim. 2017 version Muumidupissa Mörkö, Postelioni ja Taikuri. Vuoden 2013 Teeny Ninja Mutantti Kilpikonnat. Teenage Mutant Ninja Turtles -mestaritikku ääninäyttelijänä. En ole ollut oma itsesi. Hän astui Pasi Ruohosen saappaisiin Pokemon-kertojana kaudesta 18 eteenpäin. Ja hän taisi olla myös professori Oukkina jossain vaiheessa. Sitten jos mietitään muita matala-äänisiä hahmoja, niin tulee Lilosta ja Stitchistä mieleen muun muassa tää Gantu. Sitten meillä tulee mieleen kenraali Lee Mulanista, mutta myös My Little Ponysta Discordin ääninäyttelijä. Aikuisnalan ääninäyttelijänä on Suomessa Paula Vesala ja Englannissa Beyoncé. Mutta Paula Vesalasta mä olenkin jo kertonut hänen äänirooleistaan tuossa Duppaavat artistit-videolla, joten sieltä voi käydä tsekkaamassa hänestä. Timonin ääninäyttelijänä on kukas muukaan kuin Antti Pääkkönen, ja ei nyt sekoiteta Antti Pääkköstä ja Antti Älipääkköstä, he ovat kaksi eri ihmistä. Mä tekisin hallaa itselleni, jos mä rupeisin nyt puhumaan Antti Pääkkösen dupeista, koska niitä on paljon. Joten olkaa kärsivällisiä, Antti Pääkkösestä ja Antti Älipääkköstä on tulossa ihan oma videonsa. Timon ja Mikki Hiiri on sama asia. Anteeksi, että sokkimme siivouspäiväsi. Mistä alkaen suosio on riittänyt syyksi tehdä mitä? Tai siis äänellisesti sama asia, ei ne muuten muisteta. Hän on myös Toy Storysta Woody. Odota! Woody, mihin sinä menet? Olit oikeassa, en voi estää Andyä kasvamasta isoksi. Alkuperäinen Aladdin -elokuvassa on kertoja. Ja se kauppias siinä alussa, muistat, kyllä hän on myös se. Teen mielelläni Antista ihan oman videonsa, koska oh boy, te haluatte kuulla. Meidän ihastuttava leijonapahiksemme Scar. Hänen ääninäyttelijä on Aku Laitinen. Aku Laitisesta olen tainnut mainita aiemmin videolla, mutta toisin sanoen Scarin ääninäyttelijä on sama kuin Tuomas Veturin kertoja.
Ja hän puksutteli eteenpäin kylmissään, mutta itse varma. Mutta se, mihin mä ensimmäisenä yhdistän Aku Laitisen, on Salatut elämät Heiskaseen. Sopii hyvin. Mäkään en halua nähdä sua enää ikinä. Hän on ollut myös paljon Skylandersissa mukana ja oliko tää Lego Batman movieissa Jokerina? Ninjagos tehnyt ääniä ja vaikka sun missä, mutta jotenkin Aku Laitisen ääni on niin tunnistettava, että mä en pysty kuvittelemaan Scarin ääninäyttelijänä Tuomas Veturin kertoin. Mut hei, mä en oo vielä nähnyt kyseistä elokuvaa Suomi-dubilla, joten En tuomitse. Joten mikäli et ole vielä käynyt katsomassa sitä suomeksi, niin toivottavasti tämä ei nyt pelottanut ketään ainakaan siinä mielessä, että ei lähtisi katsomaan sitä. Mutta kiitos kun katsoitte. Käy tsekkaamassa mun viimeisin video, joka liittyy muuttoon. Ja sitä edellinen video, joka liittyy Leijonakuningas Hakuna Matata musavideon kuvauksiin. Ja siihen, mitä me tehtiin Lontoossa liittyen Leijonakuninkaaseen, jos et ole jo katsonut.